pesukadulla ollaan täällä Metsälässä ja tässä on autopesu käynnissä. Nyt on yksi ohjelma mennyt ja käykö olla toinen jo. Tässä vaska. Tässä kyllä vaha. Näköjään. Michael Monroe, kotiteollisuus, Per Kynt ja Spartansa. Mukana Radio Rock Risteily Vitosella syyskuussa. Liput ovat nyt myynnissä ja nopeimmille riittää niitä. Mitä saavat saa tällaisen kertaan ilman. Siinä kuivaus. Puhaiva osuus tähän aukasta hyvä. Niin se on. Pikku hyviä se ekenee. Aika vanha paikka jo. Ei ole vielä ajolupa näkään tullut vielä. Tähänkö nyt jääkin jumiin vai? Ei. Takaren kanssa kannattaa mukaan vielä. Hei. Nyt saadaan ajaa eteenpäin. Mikäkään mennään pois? Ei. Ei osu. Nyt katsokas. No koska käännän noita alaspäin, niin wow. Toinen peilittää sitä aikaa.